Tervetuloa Simunan interaktiiviseen oppimateriaaliin. Simuna toimii Moodle-alustalla ja on rakennettu selkeään, vaiheittaiseen rakenteeseen. Kurssilla etenet pääasiassa scrollaamalla alaspäin ja käyttämällä vasemman reunan navigaatiota. Jokainen tutkinnon osa alkaa ammattitaitovaatimusten esittelyllä sekä lyhyellä esittelyvideolla. Katso video aina ensin, se auttaa hahmottamaan, mitä olet oppimassa. Valitse sen jälkeen haluamasi moduuli. Tehtävät tehdään järjestyksessä ylhäältä alas. Jokainen moduuli jakautuu 3 osioon: opiskele, harjoittele ja kertaa. Opiskele-osiossa perehdyt aiheeseen interaktiivisen kirjan avulla. Muista aina lähettää tehtävät tarkistettavaksi, jotta suoritus tallentuu ja näkyy opettajalle. Huomaa, että turkoosi suoritusmerkintä vasemman reunan navigaatiossa sekä moduulin sisältökorteissa voi tulla välillä viiveellä. Harjoittele-osiossa sovellat oppimaasi käytäntöön. Täällä on 360 asteen simulaatioita sekä keskusteluharjoituksia tekoälypohjaisen avatarin kanssa. Noudata kunkin tehtävän ohjeita ja pelaa simulaatiot aina loppuun asti. Kertaa-osiossa teet kertaustehtäviä, sanastoharjoituksia tai moduulin tentin. Varmista, että kaikki tehtävät on tehty ja lähetetty ennen siirtymistä seuraavaan moduuliin. Opettajille Simuna tarjoaa selkeän näkymän opiskelijoiden etenemiseen, arviointikirjan. Simuna yhdistää Moodlen, interaktiiviset tehtävät ja simulaatiot yhdeksi oppimiskokonaisuudeksi. Mukavia ja oivaltavia oppimishetkiä Simunan parissa.